Ajattelin kertoa vähän tästä meidän tulevasta Pariisin matkasta. Tämä on siis tosiaan ensimmäinen kerta meille, kun me yhdessä matkustetaan. Teini tässä ei ole koskaan lentokoneella lentänyt, joten tämä on ensimmäinen kerta hänelle Ruotsia pidempänä ja ensimmäistä kertaa lentokoneessa. Ja tosiaan mä oon itse käynyt Pariisissa 2006 jouluna. Semmoinen viikonloppureissu perjantaista sunnuntaihin. Ja päätin silloin, että mä haluan joskus uudelleen siellä käydä. Ja tosiaan Pariisihan meillä nyt sitten valikoitu, mun äitinikin ja halusi sitten sinne lähteä, joten tää oli tämmönen yhteinen päätös meille, että lähdetään 5 päivää ollaan maanantaista perjantaihin. Ja ne päänähtävyydet varmaan nyt, ei siellä muuten, 5 päivää on niin lyhyt aika, että siellä ei vaan ehdi. Joten museoita, pari museo on meillä to-do-listalla. Siellä mä oon liput ostanut valmiiksi. Eiffel-torni. Meillä on ihan opas, joka vie meidät sitten. Se kasaa sellaisen ryhmän ja mennään sitten oppaan kanssa sinne jonojen ohi ja turvatarkastusten läpi. Ja toisen kerroksen? Ja toisen kerrokseen. Mä luulin ostaneeni liput sinne ihan ylös. Mä oon siellä ihan ylhäällä käynyt. Mä halusin uudelleen, mutta siinä kävi nyt mulla pieni kämmi, joten mennään toisen kerroksen. Joo, sinne keskimmäiseen, mutta eiköhän sieltäkin hyvät näkymät yhtä lailla. Ja tosiaan se Disney-puisto, siellähän on 2 puistoa. Siellä on se itse Disney-puisto, se pääpaikka, ja sitten on tää studioparkki, mutta me ei sinne studiopuolelle mennä ollenkaan tällä kertaa, koska rajallinen aika vaan päivä siellä. Niin Disney, se varmaan se mun odotetuin, ja sitten ne museot, mitkä on varmaan sulle ne odotetuimmat siellä sitten, ja Riemukaari tietysti nähdään ja näin. Tosiaan lentäen mennään. Mulla on ajatus sit joskus, että ihan autollakin lähtisi kiertää Eurooppaan, mutta se nyt ei ole vielä ajankohtainen asia mun ajokortin puutteen vuoksi. Jotain vaan tämmönen haave. Sitten joskus, joten nyt lentäen Finnairin koneella. Ihan kohtuuhintaiset ne lennot mun mielestä oli, ja hotelli on sieltä 10. kaupungin osasta sen pohjoisen rautatieaseman vieressä. Jotkut sitä pitää vähän levottomana alueena, mutta mä oon siellä itse asiassa siellä Taiteilijakukkulan alueella 18 kaupungin osassa silloin ekalla kerralla ollut. Ja kyllä mä tykkäsin, että se on ei se ole niin levotonta ja turvatonta, mitä ihmiset puhuu. Ja meidän hotellihan maksoi 400 € siis 5 päivältä. Ihan perushotelli, omat vessat, kylppärit. Siellä on respa paikalla, ja sitten kun lähtee, pitää huone luovuttaa ajoissa, niin sinne voi jättää tavarat muutamaksi tunniksi ihan sinne varastoon. Että kyllä nyt ainakin tuntuu näin, että se hintalaatusuhde olisi hyvä. Mutta mennään eteenpäin, mä näytän, tai videot näyttää, mitä tulemaan pitää.